sellainen mies kuin Vinkki Prätni on sanonut, että ajatus on kipinä, joka voi sytyttää maailman. Sananlaskussa sanotaan englanninkielinen käännös 23.7. Niin kuin mies ajattelee sisimmässään, sellainen hän on. Suomalainen vanna käännös sanoi, että siellä niin kuin hän mielessänsä laskee, sellainen hän on. Halutaan tänään Keskittäytyä hieman aikamme filosofioihin. Kysymyksessä ei ole mikään nyt esitelmä filosofiasta, ei yksittäisten filosofian ajatuksista, vaan tavallaan niin kuin raamatun näkemys meidän aikamme ajatuksen virtaan ja siihen, mitä tässä. Maailmassa liikkuu. Kolossalaiskirja 2.8 sanoo, että katsokaa, ettei kukaan teitä saa saalikseen järkeisopilla, joka on alkutekstissä filosofias. Järkeisopilla ja tyhjällä petoksella pitäytyen ihmisten perinnäissääntöihin ja maailman alkeisvoimiin, eikä Kristukseen. Ja nyt me katsotaan, mitä nämä järkeisopit. On meidän ajassamme ja meidän keskellämme. Ensimmäinen järkeisoppi on niin sanottu formalismi, jota voisi lyhyesti sanoa, että se on uskoa perinteeseen. Henkilö, joka ei halua muuttaa tapaa, millä jotain on tehty, vaan haluaa pysyä siellä perinteessä. Heikkous on se, että hän kiinnittää liikaa huomiota menneisyyteen eläkseen nykyhetkessä. Historiasta pitää oppia, niin kuin tiedämme, mutta siellä ei ole kehotettu elämään. Formaalisti kieltää Jumalan oikeuden muuttaa toimintatapojaan. Jumala ei kaikissa aikakausissa ja kaikkien kansojen keskellä toimi aina ihan samalla tavalla. Fariseus, farisealaisuus oli eräänlaista formalismia. Fariseukset oli kiintyneet perinnäissääntöihin, jotka lopulta suoranaisesti rikkoi Jumalan rakkauden käskyä ja tahtoa vastaan, jota he väittivät kuitenkin suojelevansa. Se saa aikaan itse asiassa tällaista pyhäksi naamioitunutta uskonnollista itsekkyyttä. Jeesus sanoi tästä, että te kyykärmeen sikiöt, kalkitut haudat itse te, ette mene sisälle ja estätte muita menemästä. Rakkaiksi oli tulleet omat ajatukset ja teoriat, ja, ja Jumala oli jäänyt sivuun. Näitä formalisteja löytyy läpi historian ja tätä ilmenee eri, eri, tavalla eri aikakausissa. Sieltä Jeesuksen ajalta voidaan ottaa yksi hyvä esimerkki sieltä Kumranin luostariyhteisöstä, joka on siinä lähellä Jordania. Monet, jotka olette käyneet Israelissa, ne olette käyneet siellä Kumranilla. Tämä Kumranin luostariyhteisö eli ja vaikutti samaan aikaan, kun Jeesus tuli maailmaan. Ja siellä eli sellainen hurskas yhteisö, jotka rakasti kyllä vanhaa testamenttia ja luki sitä koko sydämestään. Ja he olivat sieltä löytäneet sen totuuden, että Messias oli tulossa maailmaan. Ja tuo yhteisö halusi olla valmiina, kun Messias tulee. Ja he valmistautuivat tuohon Messiaksen tuloon eristäytymällä sinne Kumranin luostariin. Heillä oli sellainen erikoinen tapa, josta he oli kuuluisia, että he luki yötä päivää tooraa. He ei pitäneet pienintäkään taukoa. Aina kun yksi lopetti, niin toinen jatkoi. Ja he rukista kovaa ja huusivat tuota, tuota, sanaa yötä päivää odottaen Messiasta ja vakuuttuneena siitä, että sinä päivänä kun Messias tulee, niin sinäkin päivänä täällä luetaan pyhiä kirjoituksia. Sitten Messias tuli. Hän eli ja hän kuoli ristiin naulittiin kuoli ja nousi kolmantena päivänä haudasta ja nousi taivasten valtakuntaan isän oikealle puolelle ja edelleenkin kumranilla huudettiin tooraa ja odotettiin messiasta hei He tunteneet häntä kun hän tuli roomalaiset lopulta sitten tuhosi tuon luostarin ja ja yhteisön ja vuosisatoja, vuosi, pari tuhatta vuotta lähes oli kadoksissa, kunnes se sitten sattumalta löytyi. Ja sekin on oma mielenkiintoinen tarinansa, johon ei nyt ehditä mennä. Johannes Kastaja, joka jäi lapsena orvoksi, on mahdollisesti elänyt tuossa luostariyhteisössä. Ja sieltä hän sai sitten puolitoista vuotta ennen Jeesuksen astumista näyttämölle hän sai kutsun lähteä julistamaan parannuksen sanomaa. Ja niin Raamattu sanoi, että huutajan ääni alkoi kuulua erämaassa. Johannes myöskin kastoi Jeesuksen lähellä tuota Kumranin yhteisöä, todennäköisesti lähellä sitä siinä Jordanilla. Huutajat odotti Messiasta, mutta he eli niin paljon menneisyydessä, eivät ollut enää hereillä niin että hei he tunteneet häntä ja Jeesus kulki heidän ohitseen. Formalismi sisältää rituaalia esineiden ja asioiden asioiden palvontaa jumalana useinkin. Kullattu risti tai kuva tai joku yksilön palvonta syrjäyttääkin jumalan. Ihminen etsii aina jotain näkyvää mitä palvoa näkymättömän Jumalan sijasta. Meillä on jostain syystä tarve aina löytää joku konkreettinen, jota me kumarretaan sen sijaan, että me palvellaan ja palvotaan näkymätöntä elävää Jumalaa. Jeesus sanoo tästä, että autoaita ovat ne, jotka eivät näe ja kuitenkin uskovat. Vaskikäärme oli tällainen ilmiö vanhan testamentin aikana. Muistatte, kuinka Jeesus sanoi, että niin kuin Mooses ylisi käärmeen erämaassa, niin pitää ihmisen poika ylennettämään. Tämä vaski joka, joka, viittasi tähän Mooseksen, Mooseksen vaskikäärmeeseen, niin, niin näitä löytyy sieltä valtavasti kaivauksissa vanhojen juutalaisten jäljiltä. Ihmiset alkoivat aika pian tuon ihmeen jälkeen palvomaan näitä vaskikäärmeitä. Ja siellä oli erityisesti yksi vaskikäärme, jonka sitten lopulta Hiskia löi kappaleiksi. Jälleen kerran siis joku perinne, joku esine ja muu tulee tärkeämmäksi kuin elävä Jumala. Raamattu sanoo, että kateuteen asti hän halajaa sitä henkeä, jonka hän on pannut meihin asumaan. Jumala tahtoo, että me rakastetaan häntä, palvetaan häntä ja, ja etsitään häntä sydämestämme. Ei rakenteita, ei rituaaleja, ei jotain pyhiä esineitä. Ei jäädä menneisyyteen, vaan eletään tätä hetkeä Kristuksen kanssa, jakaen tämän elämän ja tämän hetken hänen kanssaan elämää, rikasta elämää, elävän Jumalan yhteydessä. Jumalan sana ei koskaan muutu, mutta Jumalan toiminta voi muuttua. Jumalan menetelmät, muodot, laulut, kokoustekniikka voi muuttua lähetystyön metodit voi muuttua Jumalan suunnitelmissa. Niissäkin me saadetaan jäädä jonnekin historian metodeihin ja kuvitella, että näin on tehty tähän asti ja näin täytyy tehdä, tehdä ikuisesti ja aika kulkee eteenpäin. Ja aika muuttuu ja tarvitaan uusia tapoja toimia ja meidän tulee muuttua. Muuttua tämän ajan mukana, ei niin, että meidän sanomamme muuttuu, mutta meidän metodimme muuttuu. Ja juuri tätä prosessia formalismi, joka, joka on ihmisestä lähtöisin ja, ja hyvin oikeastaan voi sanoa että luonnollista tälle tavalliselle tälle tälle lihalliselle ihmiselle, niin niin se helposti tunkeutuu tähän kristilliseenkin maailmaan tavalla ja toisella ja tukahduttaa todellista elämää. Markuksen evankelimin 16. luvussa ja 1-3 sanotaan näin, kun sapatti oli ohi, ostivat Maria Magdalene ja Maria Jaakobin äitiä Salome hyvänhajuisia yrttejä mennäkseen voitelemaan häntä. Ja viikon ensimmäisenä päivänä he tulivat haudalle Anin varhain auringon noustessa ja he sanoivat toisilleen, kuka meille virittää kiven hautakammion ovelta. Maria ja Maria Magdalena oli tuossa tilanteessa tulleet katsomaan kuollutta Jeesusta. Kaikki oli loppu, Jeesus oli kuollut. Se oli harvinainen hetki koko kristillisen seurakunnan historiassa, sillä ihminen oli silloin kuolleen Jumalansa haudalla. Sellaista hetkeä ei ole ollut toista. Mutta he ei ole epäjumalan haudalla, vaan, vaan sen suuren murheen kanssa kohtaamassa Jeesusta, että Jeesus oli ristiinnaulut ja kuollut. Mutta silloin enkeli tuli ja sanoi, että ei hän ole enää täällä. Ja silloin opetuslapset kohtasi uuden ongelman, jos Jeesus ei ole täällä, niin missä hän on? Joskus meistäkin tuntuu siltä, että aivan kuin me oltaisiin Kuolleen Jeesuksen haudalla. Kaikki kaunis on vain muistoja ja meidän katse kääntyy sinne taaksepäin. Ja, ja tuntuu, että elämä puuttuu. Se kuuluu kristityn elämään, joskus tällaisetkin kokemukset. Mulla itselläni on näitä elämän varrella varmaan useampiakin jossain elämän vaiheessa saattaa tuntua siltä, että se missä on elänyt ja toiminut voimakkaasti, jolle on antautunut ja, ja jo, jossa on tehnyt niin kuin Jumalan valtakunnan työtä, sanotaan nyt vaikka minulla on ollut monia bändejä, joiden kanssa aikana nuorena evankelioitiin, jossain vaiheessa se bändin touhu ja keikkaaminen ja kaikki muu alkoikin tuntuun erilaiselta, kuolleelta ja ja tuntuu, että ikään kuin Herra ei olekaan enää täällä. Ja joskus kysymys on aivan samasta asiasta. Enkeli sanoi Marialle, hän menee teidän edellänne Galileaan, Sie siellä te saatte hänet nähdä. Jeesus ei odottanut siellä haudassa. Ei, hän ei ole kuoleman, vaan ylösnousemuksen Jumala. Hän kulki heidän edellään sinne Galileaan. Ja ainoa tapa meilläkin tänä päivänä löytää hänet ja elää hänen läsnäolossaan on se, että me seurataan häntä. Hän ei elä eilisessä. Jokainen päivä on hänelle uusia myöskin meille. Ja niin mullekin kävi, että kun tuota, tuon bändin kanssa oli aika, aikamme reissattu, niin tajusin, että se homma on ohi. Jumala on tekemässä jotain uutta. Minun on astuttava siitä seuraavaan tehtävään, uusiin haasteisiin. Jumala menee eteenpäin. Mutta meillä ihmisillä on, on joskus kiusauksena sama, mikä opetuslapsilla, kun kirkastusvuorella he sanoivat Jeesukselle, että meidän on täällä hyvä olla. Rakennetaan kolme majaa ja jäädään tänne. Me jäädään menneeseen. Mutta on tärkeää muistaa, että Jeesus ei elä menneisyydessä, vaan Jeesus elää tässä hetkessä ja hän haluaa viedä meitä eteenpäin. Siksi me ei saada tehdä kokemuksestamme oppia ja tavoistamme rituaalia, jossa me pysymme, vaan meidän tulee olla hereillä. On paljon helpompi jäädä menneeseen, on paljon helpompi rakentaa kolme majaa ja elää siellä, missä on ollut kivaa tähän asti. Ja, ja jäädä sinne loppuelämäksi, kun mennä koko ajan uusissa haasteissa eteenpäin. Mutta sen on elämässäni oppinut, että pyhä henki menee eteenpäin. Jumalalla on hätä tästä maailmasta ja tämän maailman kadotetuista sieluista. Ja hän ei pysähdy paikalle elämään menneessä. Ja sinne, sinne hän kutsuu myöskin meitä. Jeesus jatkaa matkaa, jossain on se Galilea, missä hän haluaa meille ilmestyä jälleen elävänä. Ja näin on myöskin seurakunnan kohdalla. Me emme jää seurakuntanakaan paikallemme, vaan me koko ajan kyse, kysytään Jumalalta suuntaa ja tietä ja, ja pyhäenkin johdattaa meitä. Ja juuri tällä tiellä formalismi on suuri vaara. Se on ihmisen ajatus, mutta se ei sisällä todellista elämää. No toinen tällainen filosofian virta on materialismi. Materialismista voi sanoa, että se on uskoa esineisiin, uskoa materiaan, rakkautta kaikkeen tähän materialistiseen se on usein tällaisen, tällaisen vaurastumisen seuraus. Huomio kääntyy pois tekijästä hänen tekoihinsa. Kun Jeesus ruokki nälkäisen väkijoukon, he halusivat tehdä Jeesuksesta kuninkaan. King of things, not king of kings. Ja näin, näin meillekin tapahtuu helposti. Menestysteologia on yksi ilmiö tätä. Me rakastutaan materiaan, rikkauteen, menestykseen ja annetaan sille tällainen jumalallinen muoto. Siitä tuleekin jaloa ja tavoiteltavaa. Tällaiset äärimmäiset menestysteologit, niin eräs pastori, kun hän tuli kerran yhden muistavani luoksen, niin hän ensimmäisenä esitteli kultakellonsa ja kultaset kalvosin nappinsa ja kertoi, että ne on kaikki täyttä kultaa. Koska hän uskoi, että ihminen, joka on rikas, niin hän on Jumalan voitelema, hän on, hän on todella Jumalan valitsema ase. Rikkaus on merkki Jumalan siunauksesta ja, ja Jumalan suosiosta ja köyhyys on synnin seurausta. Ja kun hän näin ajattelee, niin lopputulos on, on materian palvonta ja, ja täydellinen irvikuva siitä, mitä Jeesus opetti. Matteus 6.19. Älkää kootko itsellenne aarteita maan päälle, missä koi ja ruoste raiskaa ja missä varkaat murtautuvat sisään ja varastavat. Vaan kotkaa itsellenne aarteita taivaan sen, missä ei koi eikä ruoste raiskaa ja missä eivät varkaat murtaudu sisään eivätkä varasta. Sillä missä sinun aarteesi on, siellä on myös sinun sydämesi. Sen tähden minä sanon teille, älkää murehtiko hengestäne, mitä söisitte tai mitä joisitte, älkääkä ne, mitä päälle ne pukisitte, eikö henki ole enemmän kuin ruoka ja ruumis enemmän kuin vaatteet. Vaan etsikää ensin Jumalan valta, kun teidän vanhurskaa, niin myös kaikki tämä teille annetaan. Jumala voi kyllä antaa meille hyvää. Raamattu sanoi, että ei Herra kiellä hyvää niiltä, jotka nuhteettomasti vaeltavat. Kyllä hän voi siunattakin meitä. Niin kuin Paavallikin sanoi, hän on elänyt runsaudessa, mutta on elänyt myöskin puutteessa. Kaikenlaisiin oloihin minä olen tottunut. Sydän ei kuitenkaan tämän materian keskellä saa kiintyä siihen, vaan Jumalaan. Muuten meistä tulee onnettomia. Meistä tulee materialisteja. Raamattu sanoi, että rahan himo on kaiken pahan alku ja juuri sitä haluten monet ovat eksyneet pois uskosta. Rahan himo ei ole vain rikkaan ongelma, niin kuin moni ajattelee, vaan se on myöskin köyhien ongelma. Joskus köyhä voi himoita rahaa paljon enemmän kuin rikas. Köyhä voi rakastaa yhtä euroa enemmän kuin rikas tuhatta euroa. Summat on erilaisia, mutta meidän tulee varjella sydämemme täältä kaikelta. Siksi olen valmis luopumaan kaikesta. Se on hyvä, hyvä sellainen asenne, joka varjelee sinut rakastumasta liikaa omaisuuteesi. Me, kun me ollaan valmiita luopumaan, niin, niin silloin siitä ei tule liian tärkeätä. Lopulta Jumala ei kuitenkaan halua meidän tavaroitamme, vaan hän haluaa meidän rakkautemme niitä kohtaan. Kateuteen asti hän halajaa sitä henkeä, jonka hän on pannut sinun asumaan. Jos me rakastutaan jonkin tavaraan enemmän kuin Jumalaan, niin Jumalalla on yleensä, voisi sanoa, kaksi tapaa tarttua siihen tilanteeseen auttaakseen ihmistä. Toinen tapa on se, että Jumala ottaa sen asian meiltä pois tavalla tai toisella. Joskus niinkin voi käydä. Usein hän myöskin toimii niin, että hän antaa meidän kyllästyä siihen. Sä voit rakastaa ihan mitä tahansa enemmän kuin Jumalaa, vaikka polku pyörää tai, tai jotain harrastusta, kesämökkiä, mitä tahansa. Mutta jos sä etäännyt Kristuksesta ja siitä elämästä, joka on hänessä, ja tuo tavara, tuo materia, tuo omaisuus alkaa olla sulle tärkeintä, niin vähitellen sä tuut huomaamaan, että elämässä tulee köyhää. Ja eräänä päivänä tajuat, että eihän tässä kesämökissä ole yhtään mitään. Sä kyllästyt ja uuvut siihen, ja sitten sä palaat Jeesuksen luokse etsimään todellista elämää. Eräs pastori sanoi että hänen seurakunnassaan on aina kaikkein eniten sieluhoito potilaita kesälomien jälkeen kun ne on mökillä pyörineet kuukauden ja kyllästyneet siihen lopullisesti ja tulee takaisin seurakunta ja kaipaa Jeesuksen lähelle uudelleen ne harrastukset ja monet muut asiat on on vieneetkin sydämen mukanaan meillä voi olla monta asiaa jotka meille tulee tärkeämmäksi kuin Jeesus. Mutta Herra rakastaa meitä, hän on armollinen ja hän kääntää meidän sydämtämme takaisin Jumalan puoleen. Niin kuin sanoin, Jumala voi siunata meitä, kyllä hän voi antaa meille kesämökin ja moottoripyörän ja yhtä ja toista, mutta meidän tulee rakastaa Jumalaa enemmän kuin tätä maailmaa. Meidän tulee rakastaa. Jumala eikä sitä, mitä hän antaa, vaan lahjojen antajaa. Tätä kaikkea lähellä on myöskin sellainen niin sanottu hedonismi, joka on tällaista nautinnon filosofiaa, jossa nautinto on kaiken keskipiste. Ja tätä lähellä on myöskin, voi sanoa kristillisyydessä, tämmöinen kokemuskeskeisyys, jossa siitä ihanasta kokemuksesta tulee tärkein asia, joku hengellinen kokemus, joka sinänsä voi olla jopa ihan raitis ja tervekin, mutta me aletaan sitä rakastamaan yli kaiken ja etsimään ja riippumaan siinä kiinni ja, ja ajaudutaankin tällaiseen hedonismiin. Jos me etsitään vain nautintoa nautinnon vuoksi, me ei koskaan löydetä sitä. Meistä tulee lopulta hi himojen orjia, synnin palkka ei ole tasapaino, ilo ja tyytyväisyys, vaan synnin palkka on lopulta aina pettymys. Jeesus sanoi, että joka elämänsä rakastaa, kadottaa sen, mutta joka kadottaa elämänsä minun tähteni, hän pelastaa sen. Vain sellainen ihminen, joka elää pyhää elämää, voi nauttia myös tyydyttävästä ja tasapainoisesta elämästä. Ja tässä me joudutaan tasapainoilemaan. Meidän täytyy tiedostaa, että nämä vaarat on olemassa. Ja on olemassa paljon tällaista todella niin kuin ajattelua, joka nostaa tällaisen nautinnon ja, ja, ja rikkauden ja menestyksen kaiken keskipisteeksi. Maailma kylvää tätä henkeä meihin kaikkialla. Tämä maailma, jonka keskellä me eletään, se syrjäyttää täysin Jumalan ja se tarjoaa Jumalan tilalle yhtä ja toista. Ja yksi on materialismi ja hedonismi. Me eletään tämän saman maailman keskellä jumalattomien ihmisten kanssa, mutta meidän sydämemme tulee olla kiintynyt Jumalaan, vaikka me ollaan maailmassa. Me eletään maailmassa, mutta ei maailmasta. Ja tässä meitä kyllä auttaa Pyhä Henki kun me vaan, vaan kuunnellaan häntä. Hän on ihmeellinen neuvonantaja. No kolmas ajatuksen virta on humanismi. Jos materialismi oli uskoa esineisiin, uskoa materiaan, humanismi on uskoa ihmiseen. Humanismi, humanisti siirtää Jumalan sivuun ja keskittää kaiken uskonsa ihmiseen itseensä. Humanisti uskoo, että ihminen kykenee tietämään, mikä on oikein ja kykenee myös tekemään sen. Ihminen on pohjimmiltaan hyvä. Kuitenkin historia ja raamattu molemmat todistaa, että se ei pidä paikkaansa. Raamattu sanoi, että ei ole ketään vanhurskasta, ei yhden yhtäkään, ei ketään, joka etsii Jumalaa. Kaikki ovat syntiä tehneet, ei ketään, joka tekee sitä, mikä hyvää on. Historia osoittaa, että kaiken hyvän, mitä Jumala tekee, niin ihminen vain tuhoaa jopa toisensa. Tämä on sellainen surunen laki tässä elämässä. Meidän tulee kyllä uskoa ihmiseen oikealla tavalla ja nähdä ihmisessä piilevät mahdollisuudet myöskin tämän Jumalan valtakunnan työssä. Ramattokin sanoo, että ihme, ihminen, on, <coughs> ihminen on ihmeellinen. Raamattu uusi käännös sanoi, että minä olen ihme. Me ollaan todella Jumalan luomia ihmeitä, mutta me emme kuitenkaan kykene siihen, mihin Jumala. Meidän tulee rohkaista kaikkia tekemään oikein ja, ja, ja tekemään Jumalan tahto, mutta pohjimmaltaan ihminen ei ole hyvä. Jeesus sanoi tästä, että, että ei kukaan ole hyvä, paitsi Jumala yksin. Paavali sanoi, että sitä pahaa, mitä en tahdon minä teen, kaipuu on hyvään ja halu parempaan, mutta ei voimaa siihen. Kaikkien hyvienkin tekojen vaikuttimena on lopulta itsekkyys. Kun me katsotaan sitä Jumalan perspektiivistä, kun Jumala katsoo sitä meidän, meidän ö, hyviä tekojamme, hyvillä teoilla ei myöskään voida peittää ja kuiteta niitä virheitä ja pahoja tekoja, mitä ihminen on tehnyt. Humanisti yrittää kieltää synnin olemassaolon tai merkitykseni olla niin kuin sitä ei olisikaan. He uskoo olevansa oikeassa tehdessään paljon hyviä tekoja, se on hyvää ihmisten silmissä, mutta Jumala tuntee sydämen ja sen turmeltuneisuuden. Syntiin ja syyllisyyteen ei humanismilla ole mitään vastausta. Siksi humanismi vaikenee kaiken syyllisyyden ongelman. Psykiatri voi paljastaa syyllisyyden aiheuttajan, Psykoterapeutti voi auttaa elämään sen syyllisyyden kanssa, mutta vain Jeesus Kristus voi ottaa pois sen syyllisyyden. Raamattu sanoo, että kuka voi syyttää Jumalan valittuja? Jumala on se, joka vanhurskauttaa. Jumala voi kyllä syyttää, koska hän on Jumala, mutta hän julistaakin meidät vanhurskaaksi, joka tarkoittaa syyttömiksi oikeuden edessä. Vain Jumala voi vapauttaa meidät syyllisyydestä. Jumalan valtakunta nyt keskellämme on. Kun usko hauras heräsi henkin, kun toivo tulvi sydämiin, niin tuuli tarttui kulkihan kenkin, kaikki portit aukaistiin. Ja kuinka soivan laulumme silloin, kun meidät vietiin äärimallin. Vain luoja tietää, missä ja milloin kerran kengät riisutaan. Anna tuulien tulla, anna juosta jalkojen. Vaikka sataisi vettä ja lunta, niin kengät kestä sen. Anna tuulien tulla, Auringon. sillä Jumalan valtakunta nyt keskellämme on. Kun meitä katson, arpia huomaan, polku piirsi jälkiään. On aika tulla kaivolle juomaan, majan talon lepäämään. Ja jos on kengät kuluneet sulta, Joskus kun huomaat hiipunen, on lähemmäksi mentäpä tulta, ja sydän syttyy uudelleen. Anna tuulien tulla, anna jostain jalkojen, Vaikka saattaisi vettä ja lunta, niin kengät kestää sen. sillä Jumalan valtakunta nyt keskellämme on. Sitten on sellainen kuin modernismi, joka on johdannainen tästä Edellisestä humanismista se on tietynlaista uskoa ihmisiin. Modernisti on ihminen, joka, jota koskettaa ja panee liikkeelle inhimillinen hätä, nälkä, köyhyys, sairaus, kaikki tällaiset. Ne ovat oikeita tekoja, mutta ne ei lopulta johdakaan oikeaan suuntaan jaloja ponnistuksia oman tunnon rauhoittamiseksi, itsekyyden tyydyttämiseksi. Antelijat jalot teot voi olla puolustuksena sille, ettei tiedä sitä, mitä Jumala ensisijaisesti odottaa elämän antamista Kristukselle ja antautumista hänelle. Raamattu sanoo tästä, että vaikka minä antaisi ruumiini poltettavaksi, mutta minulla ei olisi rakkautta, en minä mitään olisi. Rakkaus on vuodatettu pyhänengen kautta Jumalan lapsiin ja, ja meidän tulee ensimmäisenä rakastaa Jumalaa ja, ja julistaa hänen valtakuntaansa. Modernisti ei tarvitse Jumalaa, hän tulee toimeen ilmankin. Kuitenkin me olemme enemmän kuin ruoka, jota syömme, enemmän kuin talot, joissa elämme, enemmän kuin pellot, joita kylvämme. Antamalla kodin ruoan työtä ja niin edelleen, me ei vielä muuteta ihmisen sydäntä, ihmisen perusluontoa. Ihmisen elinolojen parantaminen on lopulta sivuasia. Ja tässä mielessä voidaan sanoa, että hyvästä tulee pahan tai, tai, hyvästä tulee parhaan pahin vihollinen. No missä te törmäätte tällaiseen? Voisi sanoa näin, että yksi alue, missä me törmätään siihen, on lähetystyö. Lähetystyön alueella ja tässä kristillisyydessä modernismi nostaa myöskin voimakkaasti päätään. Moni lähetysjärjestö on aloittanut Lähetys käskystä, mutta päätynyt modernismiin. Autetaan sairaita, ruokitaan köyhiä, rakennetaan koteja, mutta ei enää julistetakaan evankeliumia. Riittää vain se, että me tehdään hyvää. Ja kuvitellaan, että kun Jeesus kehotti meitä rakastamaan lähimmäisiämme, niin se on todellista kristillisyyttä. Ja ollaan eksytty kokonaan sivuun. Se on kaikki hyvää, mitä tehdään. Mutta hyvästä on tullut parhaan pahin vihollinen. Kun sydän avautuu ja kiintyy Jumalaan, silloin sisi muuttuu ja vaikuttaa pian olosuhteisiinkin ja ympäristöön. Parhaimmillakaan teoilla ei kuitenkaan ole arvoa, jos niitä ei tehdä Jumalan kunniaksi. Vaan omaksi kunniaksi. Ja sitä modernismi tekee silloin, kun se, se saa lonkeronsa seurakunnan keskelle. Käy niin, että siitä mitä me teemme, ei olekaan mitään hyötyä. Modernismi on todella suosittua tänä päivänä. Jos sä katsot ympäröivää maailmaa, niin juuri tämä ajattelu, josta mä nyt puhun, se on hyvin leimaa antavaa meidän nykyajassamme. Meidän tulee olla suvaitsevaisia, meidän tulee rakentaa rauhaa sen sijaan, että me oltaisikin loukkaukseksi anta antautumalla esimerkillisesti Kristukselle ja puhumalla Jeesuksesta, julistamalla totuutta, julistamalla sitä, että elämän Kristusta te hukutte. Jaakob kirjoittaa, että joka tahtoo olla maailman ystävä, siitä tulee Jumalan vihollinen. Tämä maailma houkuttelee meitä siihen ystävyyteen, ja vahingossa meistä voikin tulla niin ystäviä tälle maailmalle, että Jumala ei olekaan enää meidän rinnallamme. Joka mukautuu tähän maailmaan, niin se ei muuta maailmaa ei kiltit lapset mitään saa aikaan. Jos me halutaan olla kilttejä tämän maailman silmissä, niin me ei todellisuudessa saada mitään aikaan. Sen tähden me ollaan usein vihattuja. Jeesus sanoi, että maailma vihaa teitä, koska te ette ole maailmasta. Ja siihen meidät on kutsuttu. Ei, ei tieten tahtoin haastamaan riitaa, mutta olemaan kirkkaina valoina tämän pimeyden keskellä, eikä taipumaan siihen ajatteluun, mikä on hyvin tyypillistä tässä maailmassa, modernismiin ja materialismiin. Modernistille raamatusta tulee ihmisten kirjoittama kirja. Modernisti pitää kaikkia raamatun ihmeitä epäiltävinä, Pyhitystä ra vääränä tulkintana raamatusta modernisti poistaa yliluonnollisen raamatusta ja kieltää raamatun auktoriteetin. Hän rakentaa uuden totuuden silloin, kun raamattu ei miellytä. Ja missä me tätä tähän törmätään? Nimenomaan liberaaliteologiassa. Liberaaliteologia on tällaista modernismia hyvin hienovaraisesti raamatustaan poistettu se, mikä loukkaa ja pidetään vain se, mikä ihmisiä kiinnostaa ja on menty harhaan. Niin sanottu tilanne etiikka on eräänlainen filosofia, joka on tällainen modernismin kasvannainen. Sellainen kuin Fletcher on sanonut, että kun jokin tilanne tuntuu mahdottomalta ratkaista raamatun periaatteen mukaisesti, hyljätään ne periaatteet ja korvataan ne rakkaudella. Tämä on juuri se, mitä meidän ajassamme tapahtuu. Eli mitä se tarkoittaa, mitä tahansa ikinä tahdot sen tarkoittavan jossain tilanteessa. Ei ole olemassa enää totuutta Jumalan sanaa. Eli jos rakkaus otetaan irti totuudesta, niin kuin modernismissa helposti tapahtuu, se ei olekaan enää rakkautta. Jeesus on kutsunut meidät rakastamaan, mutta rakastamaan totuudessa. No sitten sellainen kuin rationalismi. Rationalismia voisi kuvata. Lyhyesti se on uskoa järkeen, uskoa ihmisen omaan järkeen. Rationalismissa raamatun auktoriteetin kieltämisestä se, se on seuraava askel siitä kieltämisestä. Jumala on kokonaan ulkopuolella ja lähtökohtana on ihminen. Rationalisti pyrkii selittämään ihmisen ja maailmankaikkeuden ilman Jumalaa. Se on vaikea tehtävä, sillä kieltämällä Jumala on vaikea selittää ja ymmärtää myöskään elämää. Vaatii enemmän uskoa olla ateisti kuin kristitty, koska luomakunta yhdessä todistaa kristinuskon puolesta. rationaalisti ei vain joudu etsimään vastauksia elämään kristinuskon ulkopuolelta vaan rationaalisti joutuu myös elämään niiden vastauksien kanssa ja harva on niin elänyt ja ollut onnellinen harva pystyy siihen läpi elämän moni vakuuttaa sitä mutta sitten elämän kriiseissä käykin toisi eräs mun tuttu, läheinen tuttu oli ateisti, sanoi itseään ehdottomaksi ateistiksi ja vapaa-ajattelijaksi ja, ja, kielsi kaiken, kaiken, uskon ja, ja raamatun ja luotti vain ihmisen järkeen. Ja hän oli oikein tunnettu omalla paikkakunnallaan tällaisena vasemmistolaisena ateistina. Ja sitten hän sai vakavan sairauskohtauksen ja makasi sairaalassa letkuissa ja kuoleman kielissä. Ja ensimmäinen, mitä hän siellä sairaalassa sanoi, oli, että mitä pahaa minä olen tehnyt, kun minulle näin tapahtuu. Mitä pahaa mä olen tehnyt, kun Jumala tällaisen sallii mulle. Yhtäkkiä olikin jotain muuta kuin vain tämä näkyväinen joku joka oli päättänyt hänen kohtalostaan ja tämä päätös oli väärä. Eräs venäläinen ateisti, joka pidettiin pidetään nimesti aika tunnettuna tällaisena, kirjoitti monia kirjoja ateismista ja ja oli koko elämänsä rakentanut tämän rationalismin varaan. Vähän ennen kuolemaansa väitetään, että hän kohtasi Kristuksen ja antautui Jeesukselle. Ja hänen viimeiset sanansa kuolivuotellaan olivat, että polttakaa kaikki minun kirjani, katsokaa pyhää, hän odottaa minua. Hän uskoi ihmisen järkeen. Ja hän perusteli sitä koko elämänsä, mutta sitten kun hän tuli siihen viimeiselle rajalle, niin kaikki palo tuhkaksi. Rationalistin elämä on surullista, väitän näin. Ja, ja itse asiassa tavallaan järkyttävä lähtökohta elämään. Perusajatus on se, että aika, aine ja sattuma loivat maailman kaikkeuden. Siitä nousee tämä kehitysoppi. Mutta rationalisti luo itselleen uuden ongelman. Kuka minä olen? Mitkä ovat minun juureni? Miksi olen olemassa? Mikä on elämän tarkoitus? Mihin olen matkalla? Ja vastaus on, että olet sattuma ilman mitään syytä. Elämälläsi ei ole mitään tarkoitusta et ole menossa minnekään. Kaikki on älytöntä. Olevainen on vain onnettomuus. Tähän rationalismi päätyy. Millään ei ole mitään merkitystä. Missään ei ole mitään järkeä. Kaikki on pelkkää sattumien summaa. Se on surullista, sillä rationalisti riistää itse itseltään tarkoituksen. Ihmisarvon, toivon ja tulevaisuuden. Hän on itse omien ajatustensa vanki. Ja lopulta kuitenkin, pelkkä sattumakin on täysin järjen vastainen. On täysin järjetön ajatus, että kaikki on pelkkää sattumaa. Ja kuitenkin he uskoo nimenomaan järkeen. Tämä on niin kuin mahdoton paradoksi meidän ajassamme. Jos odotetaan esimerkiksi pieni, mä oon joskus tätä käyttänyt esimerkkinä, ihmisen ruumissa on valtavan ihmeellinen kokonaisuus. Ja se on vain pieni mitätön osa koko luomakunta, jonka Jumala on luonut. Ja odotetaan mikä tahansa elin ihmisestä, niin se on täynnä valtavia mysteerejä, jos mä ajatellaan rationalistisesti sitä. Jos odotetaan esimerkiksi ihmisen korva, ihmisen korva on, on todella Vaikeasti luotavista, jos ihminen rupeisi korvaa tekemään tänä päivänä, jos sulla korva hajoaa, niin ihminen ei voi sitä luoda uudeksi. Korvassa on, on sellaiset elimet kuin vasara, alasin ja jalustin. Ja Nytkin kun mä puhun, niin sun korvassasi vasara hakkaa koko ajan alasimeen. Ja, ja sitä kautta lähtee, siellä on 36 000 muistaakseni säijöitä, joiden kautta sähköimpulsit menee sun aivoihin. Ja, ja sun aivos rekisteröi sen puheena, sä ymmärrät, että täällä puhutaan. Ja, ja niin sä sitten alat ymmärtää tätä sanomaa, mitä mä julistan täällä toivottavasti. Ja tämä vasara hakkaa siellä valtavalla voimalla, valtavan nopeasti koko ajan. Ja, ja, niin syntyy tämä kuuloaistimus. Tämä vasara ala siinä ja jalustin on kolme luuta, jotka ei kasva koko ihmisen elinaikana. Jos ne kasvaisi, niin korva ei enää toimisi. Niiden toiminta perustuu vipuvoimaan. Ja se on äärettömän herkkä systeemi. Se toimii siellä ilman mitään energiaa, muuta energiaa vipuvoimalla. Ja niiden täytyy olla juuri oikean kokoiset, oikean muotoiset ja oikealla tavalla kiinnitetyt, jotta ne toimii. Ja nämä kolme luuta, vasara, alasin ja jalustin, on ainoat luut ihmisen ruumissa, jotka ei kasva koko ihmisen elinaikana. Ne on syntymättömällä lapsella jo kohdussa viimeisenä kuukausina samankokoiset, kun ne on sulla satavuotiaana, jos niin kauan elät. Ainoat luut, jotka ei kasva koko elämän aikana. Ja nyt voidaan kysyä, kuka päätti, että ne luut ei kasva? Oliko se sattuma? Sattuma vain päätti, ettei ne kasva. Joku on suunnitellut tämän kaiken. Kaikki tässä luomakunnassa todistaa, että on olemassa joku järkevä, hyvin järkevä, joka on tämän kaiken luonut. Se ei ole syttynyt, syntynyt sattumalta. Näin rationalisti ajattelee. Se uskoo järkeen ja järki on johtanut sen täysin harhaan. Rationalisti kohtaa todellisuudessa suuria ongelmia, joiden kanssa se joutuu elämään koko elämänsä saamatta niihin todellisia vastauksia, vain näennäisiä vastauksia, joihin se hukuttaa ne mysteerit sellaiset miehet kuin Newton, Kepler ja Galileo, Galilei ja monet muut, ne usko Jumalaan ilman järjen ongelmia. Ja heidän työnsä on luoneet nykytieteen perusteet. Mutta tänä päivänä tiedemies ei voi sanoa uskovansa Jumalaan julkisesti. Suurin osa tiedemiehistä vaikenee tästä ja kieltää Jumalan, koska Ajatellaan, ja se henki on vallannut niin maailman, että jos olet rationalisti, jos olet järkevä, ymmärtävä ihminen, niin et voi uskoa Jumalaan. Se kuvaa vain sitä, minkä, mikä voima on valheella meidän ajassamme. Rationalisti kohtaa toisenkin ongelman, ja se, että mikä on totuus. Kreikkalainen filosofi Platon sanoi, että miten voi todella ymmärtää mitään osaa jostakin, jos ei ole nähnyt kokonaisuutta? Miten voi ihminen olla mistään varma, jos ei tunne kaikkia maailman kaikkeutta koskevia tosiasioita? Vain hän, joka tuntee kaiken, voi objektiivisesti tutkia kaikkea ja osoittaa, mikä on totuus. Ja kuka hän on? Hän on Jumala. Vain Jumala näkee objektiivisesti kaiken. Me nähdään vain pieni osa kokonaisuutta. Ja vain Jumala voi kertoa meille todella totuudesta ja niin että se perustuu tosiasioihin. Siksi rationalisti on epävarma kaikesta. Rationalisti on jopa lopulta epävarma siitäkin onko hän olemassa. Rationaalisti lähtökohta on ihminen ja siitäkään hän ei ole lopulta enää varma. Tämä on koomista, että, että joskus filosofit pohtii syvästi sitä, että olenko me, ollaanko me ollenkaan olemassa vai, vai onko tämä kaikki jotain näytelmää, teatteria, jotain epätodellista. Ja sitten todetaan, niin kuin eräs sanoi, että ajattelen, siksi olen olemassa. Filosofiasta löytyy paljon näitä hassunkuruisia päätelmiä. Peranta filosofi Sankara etsi totuutta loppuun saakka ja viimeinen sana oli neti, joka tarkoittaa että ei se, ei se. Nämä ihmisen ponnistukset viisaudella, rationalismin kautta löytää totuus, päätyy aika käsittämättömiin lopputuloksiin. Kun siirretään Jumala-sivuun, niin totuus voi olla jotain aivan absurdia. Ja se on seurausta siitä, että rationalisti uskoo järkeen. Joku on näistä filosofioista sanonutkin, että filosofia on vähän sama kuin yrittää ottaa mustaa kissaa kiinni pimeästä huoneesta, jossa sitä ei ole. Kyllä filosofiaakin täytyy kunnioittaa oikealla tavalla ja filosofiassakin on varmaan monia hyviä löytöjä, mutta sitäkin meidän tulee tutkia raamatun valossa. Ja perusteena se totuus, jonka Jumala on meille sanassaan ilmoittanut. Sillä Raamattu sanoo, että hullu sanoo sydämessään: Ei ole Jumalaa. Se on hulluutta, että me lähdetään ilman Jumalaa hahmottamaan todellisuutta. Kehuessaan viisaita olevansa, he ovat tyhmiksi tulleet. Rationalismi vie lopulta moraaliseen. Romahdukseen. Siitä kertoo meille roomalaiskirjan ensimmäinen luku. Voitte lukea sen erikseen. Ei ole helppoa siis olla rationalisti. Se on hirveä hinta ihmisen ylpeydestä. Rationalismin juuret on ylpeydessä. No seuraava askel tällä tiellä mitä me tavallaan tässä nyt käydään ihmisen ajatuksen virrasta on kommunismi. Kommunismi on uskoa maanpäälliseen paratiisiin. Kommunismissa on kysymys jo uskosta aika vahvasti. Uskoa Marxin teoriaan on ennen kaikkea kommunismi puhtaimmillaan. Se on materialistinen oppi, joka sisältää kolme väärää periaatetta, jotka vie sen harhaan. Ensimmäinen periaate on se, että ei ole olemassa Jumalaa. Toinen on se, että maailman kaikkeudessa ei ole muuta kuin ainetta. Ja kolmas on että ihmisen olemuksen muokkaa hänen ympäristönsä. Nämä olivat kommunismin perusajatuksia, ja sen ajatuksen, ajatuksen virran niin kuin taustana. Se on myöskin monimutkaisten taloudellisten ja sosiologisten teorioiden yhteen sulautuma. Marx yhdisti ja syntyi niin sanottu dialektinen materialismi, jota voidaan pitää ihan tietynlaisena uskontona minusta. Se on uskoa. Ma Marxisti uskoi, että jokainen maa muuttuu ristiriitojen kautta, kunnes siitä lopulta tulee kommunistinen. Kaikessa tekemisessään kommunisti työskentelee historian virran suuntaisesti, vauh vauhdittaa päätymistä kommunismiin. Etsii tapoja, joilla luoda jännitystä ja ristiriitaa ja tässä toiminnassa tarkoitus pyhittää keinot. Kaikki tavat on sallittuja, kun kuljemme oikeaa päämäärää kohden, johon historian virta koko ihmiskuntaa vie. Ja se, se päämäärä ja lopputulos on kommunismi. Kun mat marksilainen kommunisti pyrkii tuhoamaan yhteiskuntajärjestelmän, ei hänellä todellisuudessa ole valmiina välttämättä mitään suunnitelmia uuden luomiseen. Hän uskoo työskentelevänsä eräänlaisen kohtalon lain mukaisesti. Hän uskoo, että eränä päivänä raunioista nousee uusi uljas kommunismi. Mutta kukaan ei loppujen lopuksi tiedä, miten se tehdään ja mitä se on. Ja, ja siihen ei ole todellisuudessa ihmisellä valmiuksia luoda tämä paratiisi. Vannoutunut marksisti on Aina vannoutunut ateisti. Tietämättään hän on luonut itselleen uuden uskonnon. Marksin mielestä ihminen oli vain eläin. Ihmistä pidettiin sairaana, jos hän ei kyennyt lopettamaan uskoa Jumalaan. Usko elävään Jumalaan oli psyykkinen sairaus ja, ja uskovat pantiin psykiatrisiin laitoksiin, niitä oli tuhansittain tai satoja tuhansia ehkä näitä sairaaloissa olevia kristittyjä on haastateltu sen jälkeen, kun kommunismi romahti Neuvostoliitossa ja, ja se oli järkyttävää, missä he eli, kun heihin pumpattiin kaiken lääkkeitä ja he oli täysin turtana niistä lääkkeistä ja yritettiin parantaa heistä uskoa Jumalaan. Mutta ihmeellistä, että kaikissa näissä vankiloissa ja, ja keskitysleireille ja psykiatrisissa laitoksissa, missä kommunistisissa maissa kristittyjä pidettiin, niin he säilytti uskonsa. seurasi Jeesusta ja, ja tuhannet tuhannet on sieltä palanneet, kun nuo vankilat sitten suljettiin. Kieltämällä Jumala ja Raamatun ilmoitus, niin totuudesta tulee täysin juureton käsitteenä. Kaikki vääräkin on oikeaa, jos se edistää vain rauhaa, kommunismin historiallista voittoa, niin kuin he usko. Kommunismi toteutuu ihan teetessä mukaisesti pienen eliitin kohdalla, mutta ei koskaan sellaisena kuin kun he olivat uskoneet kommunisti sanoi, että minä panen uuden takin jokaisen miehen päälle. Jeesus sanoi, että minä panen uuden miehen jokaisen takin sisälle. Ja siinä on se kristinuskon ja kommunismin valtava ero. Me ei keskittäydytä, vaikka me annetaan ihmisille takkeja. Me ei keskittäydytä siihen ulkonaiseen, koska ongelma on siellä sydämessä.